No niin, tervepä terve ihmiset. Mä nyt just tulin tuolta akvaarioliikkeestä ja vähän niin kuin mä lupasin, niin nyt sit näytetään sit ostokset, mitä sieltä tuli ostettua, että meni sitten yhteensä 75 eurolla pärjättiin tällä kertaa, että katsotaan mitä kaloja tuli. Varovasti käsitellään. Et mä en näytä sitä, kun mä laitan heidät tonne altaaseen, vaan mä esittelen tästä kuljetuspussukasta heidät sitten vaan. Kun siinä täytyy odottaa hetken aikaa, kun laitetaan altaaseen, että tottuvat siihen veteen. Elikkä tähän altaaseen tulee tänne ja tähän altaaseen tulee ja pussi numero 1. Tästä täältä löytyy. Ovat vähän värittömiä nyt sitten kun pelkäävät, niin täällä on tosiaan 4 kardinaalitetraa ja sitten sinirihmakala naaras. Tulee tähän altaaseen. Täällä on 5 seeprakalaa sekä sitten ruskopiikkisilmä näkyy tuolla alhaalla, semmonen matomainen kala. Nyt ei liiku. Tulee tonne altaan se. Seuraava. Täällä on kuparimonninen ja täplämonninen. Tulee tähän altaaseen. Sitten viimeinen pussukka. Täällä on 2 albiinomonnista. Ovat tämmösiä vaaleita monnisia. Tulee tohalta se. Eli tässä nyt oli tää video ja mä rupean nyt kotiuttamaan heitä tänne altaisiin tässä näin ja kiitos nyt sitten kaikille katsomisesta.